täällä on taas joulumuori. Tuossa toi Elmeri-tonttu, niin se on semmonen, että se ei oikein osaa käyttää näitä nykyajan vempaimia, niin minä sitten vähän opetin hänelle, että ei pidä painella nappuloita vääristä paikoista. Niin meillä ei tämä kuvasarja tässä kesken. Niin täällä oli tämä helikopterikuva, niin kuin varmasti muistattekin. Ja siellä oli meillä, tontut oli laittanut joulukuusen. Ihan meidän oma kuusi siinä. Ja joulupukkihan se siinä niin komeana. Ja siellä pukki, vaikka se on monta 100 vuotta vanha, niin kyllä se kummasti vielä jaksaa kantaa noita paketteja. Ja lahjoja oli sielläkin. Niin paljon, että meinas tippuu matkalla, mutta kyllä muori sai pelastettua nekin. Muori hoitaa. Ja sitten kun mentiin tonne Amerikkaan, niin siellä meillä oli ihan tommoset lentävät porot. Tossa taikareki. Ja Petteri oli siinä heti edessä ja toi valoa pimeyteen nenällänsä. Ja Puukki on siinä. No siinähän se Petterikin on. Ja Pukki. Kyllä se Pukki on niin komea. Oi, no minä nyt otin vähän sitä Pukista ylimääräisiä kuvia. Sielläkin se on. Joulun kellot. Joulun kellot helähtää. Niin, semmosia matkamuistoja ja nyt kuule muori lähtee joulusaunaan ja ei muuta kuin oikein ihanaa jouluyötä kaikille. Oi miten ihana päivä. Kyllä nyt kelpaa kylpää. Hei hei!